No niin, nyt lähtisi käyntiin se kuukauden 12 voltin testi. Eli mä kytkin tuossa pari tuntia sitten tuon... Mitä katti? Kuka siellä tuli? Voi voi, onko tuo lunta? On taas, voi. Niin, voi semmoista se on. Joo. Mä että mikä ääni on kuulmaani. Kissa tulee. Joo. Hyvä. Niin tosiaan aloitetaan nyt se testi tossa. Pari tuntia sitten mä ton kytkin. Kevään katsoa minkä verran tuo on tuotto on nyt. Ei käytännössä tuo tuottaa nyt koko ajan kun tuo tuuligeneraattori vaan pyörii. Niin pitäisi tulla aina sitten jotakin. Ja voidaan samalla katsoa nuo aurinkopaneelit, minkä verran nuo tuottaa. Eli mulla on täällä 5 kilowattia aurinkopaneelia suurin piirtein. Noita on 12 kappaletta tossa. Niin noista on tasan puolet nyt esillä, eli ei ole lumenpeitossa kokonaan. Niin vaan katsoa, minkä verran nuo tuottaa. No niin, nyt olisi kytkettynä tuuligeneraattori tähän 12 voltin litiumakkuun. Mä kytkin tän noin 2 tuntia sitten ja tää on tuottanut jo reilu 2 tuntia, eli käytännössä koko ajan, ja nyt tulee 4 metriä sekunnissa. No, tuo on tosi heikkoa kyllä tuo näin 12 voltilla, tai 13,4 volttia siellä näkyy nyt, mutta siis todella heikkoa on nyt tuo tuotto kyllä ollut. Eikä tässä ajassa on tullut vaan 16 wattituntia, mikä ei ole käytännössä juuri mitään. Todella vähän sitä tulee, mutta no, tulee kumminkin koko ajan jotakin, niin onhan se positiivista. Ehkä semmoista nyhkin tulee alle wattia, se ei ole kyllä yhtään mitään. Sitten nämä aurinkopaneelit, eli siellä tulee nyt semmoinen 1200 wattia. Ihan mukavasti. Eli tuottoa tulee nyt tällä hetkellä noin puolet siitä, mitä tulisi, jos nuo aurinkopaneelit olisi täysin puhtaat tuolla. Eli ei se nyt näköjään ihan hirveästi haittaa, vaikka siellä lunta on semmoinen 5 senttiä, tai ei varmaan ihan 5 senttiä enää, mutta kumminkin jonkun verran paneelien päällä. Kunhan vaan osa niistä on puhtaana. Tämähän siis tuotti semmoista 2000-2500 wattia ennen kuin tuo lumi tuli, niin noin puolet siitä suurin piirtein. No niin, nyt tuli semmoista 7 metriä sekunnissa ja tää pyörii näin hiljaa, tää tuuligeneraattori, tällä 12 voltin akulla. Eli tää niinku ihan älyttömästi hidastaa tämän pyörimisnopeutta. Jotenkin vaikea edes uskoa. Ja täällä siis tuulee ihan kunnolla. Ja tämä pyörii näin hiljaa, että tuo rajoittaa tehoa varmaan ihan älyttömästi, että ei varmaan hirveästi kyllä tuota, mutta no, mennään katsomaan. No niin, täällä nähdään vähän tuottoa tällä hetkellä. Aika vähän niin näin kovalla tuulella. Elikkä tuo tää 12 voltin akku, minkä tää on kytketty. Tämä rajoittaa aika huomattavastikin sitä tuottoa nyt, jos vertaa 24 voltin akkuun. Testi on käynnissä nyt semmoisen, no aika lailla tasan 7 päivää, ja tää on pyörinyt tää tuuligeneraattori, tai siis tuottanut 140 tuntia jo, eli lähestulkoon koko ajan, mutta oho, melkoista.
semmoista 50 wattia näköjään tuottaa enimmillään. Tällä tuulella aika heikosti. 24-vuotia kuulla 100 wattia ihan heittämällä, 200 wattia varmaan. Voi olla enemmänkin. Mutta tuo tuottoaika on aivan järkyttävä kyllä tämän 12 vuoden akun kanssa. Ja on tämä tuottanutkin kumminkin jo lähes 800 wattituntia viikossa. Ei tämä nyt pärjää sille 24 voltille mitenkään, mutta on tämä paremmin tuottanut tähän mennessä mitään 48 voltin akkuun kytkettynä. Mitäs tätä aurinkopaneita nyt tulee? No semmoista reilu 2 kilowattia. Ei huonosti. Nyt on siis maaliskuun ihan ekoja päiviä. Ja 5 kiloa on niitä aurinkopaneita tuolla jo. Tää on 10 kilowatin tämä mun hybridi-inverteri. Mut mulla on toinen lähtö täällä vaan käytössä, elikkä täältä saa sen reilu 5 kilowattia. Tai vois saa pihalle, elikkä justiin se mitä mulla on aurinkopaneeleakin tuo. Täällä näkyy tämä. Joku kumminkin kysyy, että mikä tämä on. Semmonen laitos. No niin, nyt otas testin puolessa välissä, elikkä 15 päivää mennyt noin suurin piirtein. Ja tuotto on tullut 1,7 kilowattituntia. Ei nyt ihan hirveesti, mutta kyllä on paremmin tullut kuin 48 voltilla kumminkin. Tämä on aika mielenkiintoista. Nyt tosiaan on se 12 voltin akku tähän kytkettynä. Joo, ja tuo 200 tuntia meni täyteen jo pari päivää sitten. Elikkä tämä on tuottanut tosi kauan aikaa verrattuna noihin muihin. No totta kai tuo tuottaa nyt koko ajan, kun se pyörii, se tuottaa jotakin. Et se riittää, kun se pyörii ihan hitaastikin, niin se tuottaa silloinkin jo. Ja 48 voltin akustolla sen piti pyöriä tosi lujaa, että se alkoi ylipäätään tuottamaan mitään. Että joo, ainakin niin kuin, jos nyt tähän mennessä miettii, niin 24 voltin akustolla on ollut paras. Tämä on enimmillään tuottanut semmoisen 120 wattia, miten mä nyt on tässä seurannut vähän, niin että aika heikosti, kun 24 voltilla tuotti sen 600 wattia enimmillään, ja sitten 48 voltilla yli 1000 wattia niin kuin hetkellistä tehoa, että on aika niin kuin huomattavaakin ero. Mutta jos nyt niin kuin miettii, niin ei tämä 12 voltin kytkentä ole kannattava, kun vertaa tuohon tuottoon. Vaikka tämä tuottaakin tosi hyvin, niin kuin, tai tuottaa niin koko ajan melkein jotakin, mutta sitten toisaalta taas se piikkituotto on tosi pieni. Eli mä ajattelin tähän tehdä semmoisen vaihtokytkimen, kun mullahan tässä on kaksi eri säädintä, niin mä teen vaihtokytkimen 24 ja 48 voltin välille vaan, että mä saan vaihdettua vaan siitä jommankumman käyttöä aina tuulen mukaan, että miten paljon tuulee. Mitä katti? Oliko navetassa? Nyt tuulee semmoista 6 metriä sekunnissa, eli suhteellisen hyvin. En näkeekö noista puista.
Joo, kumminkin ihan hyvin tää tuulee, mutta tämä ei pyöri tämän lujempaa. Se on 12 voltin akun kanssa. Ei vaan pyöri. Elikkä se 12 voltin akku rajoittaa sitä pyörimisnopeutta huomattavasti. 24 voltin akulla tää pyörisi huomattavasti lujempaa. Elikkä tämä rajoittaa sitä tuottoa nyt, kun se pyörimisnopeus on niin pieni. Mut joo, nyt olisi mennyt se kuukausi, niin mennään katsoa lopputulosta. Että päästäänkö me se 48 voltin tasolle. Ei varmaan aivan, mutta käydään katsomassa. No joo, eli eihän me nyt kovin kauas jäätykään kumminkaan sitä 48 voltin akun testistä, mihinkä sen nyt pitäisi kytkeä oikeasti se meidän tuuligeneraattori Instabreeze. Mut joo, eli täältä tuli 2269 wattituntia ja koko ajan tulee lisää, mutta vaan tuommoista 20 wattia, no nyt tulee 30 wattia. Ja vaikka pitäisi tulla vaikka kuinka paljon enemmän, niin kuin, tai tulisi 24 voltia akulla, tulisi huomattavasti enemmän, niin kuin tuulee kuitenkin 6 metriä sekunnissa. Ja se on ihan hyvä tuuli, joo. Mutta tuottoaika, mä veikkaan, että meillä oli semmoinen 350 tuntia tai jotain semmoista. Ja sillä 48 voltia akulla oli alle 100 tuntia. Ja sitten tuolla 24 voltin akulla oli sitten yli 200 tuntia, olisi vähän 250 tai 300 tai jotain sitä luokkaa. Mut joo, tämmöistä. Eikä myös mun käytössä on järkevin kytkeä tuo tuuligeneraattori 24 voltin akkuun näköjään. Mitäs meidän aurinkopaneelit tuolla tuottaa? Semmoista 2600 wattia nähtävästi. No joo, vaihan tuonne 48 voltin lataussäätimen, niin heti tuli yli 400 wattia, että vähän enemmän tuottaa kyllä tällä isommalla jännitteellä näköjään. Joo, pyörii pikkusen paljon lujempaa nyt. Ihan älyttömästi lujempaa. No joo, eli tota 12 voltin kytkentää mä en tälle ainakaan suosittele tälle Instabreezelle. Eli se rajoitti noita kierroksia aika huomattavastikin, niin kuin varmaan huomaatte. Mutta joo, ihan mielenkiintoinen testi oli kyllä. Mutta silti vieläkin se 24 volttia oli paras. Aika jännä. No joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!